What the fuck? Mitä vittu siinä tapahtui? Mulla ei tatti suoraan ja se lähti... Oi nyt jumalaut! Milk a cow! Hei! Taas! Mitä vittua? Kaksi kertaa se on... Niinku nyt mä niinku nostin jopa ton tatin. Silleen, että se mä en ohjaa. Niin vittu se lähtee heti oikealle. Mikä vittu tossa on niinku se juttu? Okei, okay, en koske tattiin. Mitä tossa pitäis tehdä? Miksi se lähtee tonne? Voi vittu tätä peli. Come on. Joku sanoi, että tää on hyvä peli. Come on. Okei, nyt mä otin sen tosi rauhallisesti, niin se ei lähtenyt mihinkään.